Meillä olisi nyt ihan pieni hetki kysymyksillä ja kommenteille. Mitäs kysymyksiä tai kommentteja? Täällä on Harri. Esitellään itsemme ja sitten voidaan kysyä kommentoida. Tiuran nimen Harri ja muutosagentti täältä Lapin maakunnasta. OT-keskukset, samoin kuin perhekeskukset, herättää kuulissa monesti sellaisen ajatuksen, että on kysymys jostain fyysisestä toimintapaikasta, rakennuksesta, seinistä, niin miten OT-keskukset on ajateltu? Onko se tämmöinen ajatus siitä, että osaaminen keskitetään maantieteellisesti ja fyysisesti johonkin paikkaan, josta tuotetaan se asiantuntijapalvelu maakunnan alueelle, vai voiko se toimia verkostomaisesti? Minkälainen se ajatus tässä takana on? Nousin ehkä pystyy olla mukavampi näin. Ajatus on se, että maakuntien kanssa yhdessä sovitaan, miksi se tulee. Eli nyt ei ole, niin kuin, tämähän oli sillä tavalla vähän erilainen LAPE-osa-alue, että tämä lähdettiin niin kuin vielä vahvemmin tekemään yhdessä, että miksi maakunnat sen tarvitsevat. Ja myöskin nyt sosiaalihuollon lainsäädäntöä katsotaan siltä pohjalta, että mikä aidosti on sitten maakuntien tarve. Näin se ajatus menee. Mutta että kyllä varmaan sekä että. Siis on tiettyjä asioita, esimerkiksi tuolla Turun alueella, kun on sitä seririkosmallia, seksuaalirikosten tutkintaa kehitetty, siellä on ollut salasta hanke, niin siinä on koettu hyvänä, että on ihan fyysisesti omat seinät ja oma keskus, ihan sillä tavalla keskitetty toiminta. Mutta että ei todellakin tässä mennessä, mitä nyt Päivi on mukana niissä mietinnöissä, niin kuitenkin iso osa on varmasti sitä verkostoitumista. Että se on tietysti nyt se, että miksi sitten tarkoituksenmukaisempana nähdään, että miltä osin kannattaa olla niin kuin ihan oikea talo ja keskitettyjä palveluja, miltä osin sitten hajallaan. Jaana. Täällä on Jaanalla sitten. Jaana Jokinen, Pohjois-Pohjanmaan LAPEsta erityisasiantuntija. Ihan tuohon kommenttina vaan, että mehän ollaan OT-keskuskokonaisuutta rakennettu. Sen järjestämisvastuuhan on tuolla OUSissa ja meillä Oulussa, mutta juuri näin, niin kuin Maria sanoi tuossa, että tarvitaan ne kiinteät seinät ja siihen on tiettyjä suunnitelmia. Mutta ennen kaikkea se verkostomaisuus on keskeistä, koska miten muuten saataisiin viiden maakunnan jotenkin se erityisosaaminen käyttöön tai myös se kansallinen käyttöön, jos se olisi meillä vain seiniesissä. Joo, entäs tuleeko vielä kysymyksiä? Haluaako Marjo tai Leena vastata tähän Jaanan kommenttiin, kommentoija? Leena. Joo, sen verran vielä voisin sanoa, että tosiaankin Boxterin suunnitelmiin on jo kirjattu sitten nämä OT-keskukset sillä tavalla, että siinä oikeasti on kyse sitten näistä semmoisista ilmiöistä, joissa tarvitaan sitten tiivistä yhteistyötä, tukea, osaamista ja on hyvin vaikea ajatella sillä tavalla, että sitä voisi pelkkinä tämmöisenä fyysisinä toimipisteinä sitten toteuttaa, koska kyse on kuitenkin siitä osaamisen kehittämisestä ja sen ja koko tämän niin toiminnan kehittämisen suunta kuitenkin lähtee siitä, että annetaan tukea sinne, missä ihmiset elävät sitä omaa arkeaan. Eli siinä mielessä se rakennus sitten tulee muuttumaan. Joo, kiitos. Mulla olisi ehkä semmoinen, kun tässä kysytään, että mitä kysymyksiä pitäisi ratkoa? Mun mielestä yksi olennainen kysymys vähän niin kuin jäi ratkaisematta. Ja tiedän, että se on vähän haasteellinen. Ja puhutaan peruserityisen vaativan tason palveluista. Ja silloin kun puhutaan sosiaalihuollosta, niin meillähän ei ole perinteisesti määritelty sosiaalihuollossa tai rakennettu edes sosiaalihuollon palveluita niin, että me puhuttaisiin erityisistä ja vaativista palveluista. Ja jotenkin minä ajattelisin näin, että jahka meillä tämä sote-uudistus etenee ja miten nämä kuviot menee eteenpäin, niin meillä olisi vähän työtä tässä käsitemäärittelyssä pikkusen, että minusta se ei mene niin, mä olin vähän kuulevina, niin että vaativat asiakkaat. Mun mielestä se ei mene niin, me ei voida sillä tavalla määritellä. Mehän, joko meillä on osaamisen puutetta tai meidän järjestelmässä ja rakenteissa on haasteita, jos me ei pystytä asiakkaiden tarpeisiin niin kuin vastaamaan. Että jotenkin ehkä tämä
miten me määritellään vaativat ja erityiset palvelut, niin haluaisin ehkä kuulla, että minkälaista ratkaisua THL:llä ja ministeriöllä on tähän. No itse asiassa Päivillä oli yksi semmoinen, haluaisitko kommentoida sitä? No siis joo, mä oon samaa mieltä tuosta, että sosiaalihuollossa vaativuus ei tule asiakkaista, vaan niistä tilanteista. Ja ehkä tavallaan erityisesti niiden tilanteiden jotenkin semmoisesta ratkaistavuudesta. Ja sitten tätä on vielä ehditty ajatella liian vähän, että se vaativuuden logiikka on sosiaalihuollossa ihan toisenlainen kuin terveydenhuollossa, jossa se on niin kuin siihen yksilöön liittyvän hoidon vaativuutta ehkä ensisijaisesti. Ja se tekee tavallaan niin kuin järkeväksi sen hoitoketjuajattelun terveydenhuollon puolella, mutta hoitoketjuajattelu ei sellaisenaan sovi sosiaalihuollon puolelle. Ja ihan siis vähän ollaan mietitty sitä, että esimerkiksi lastensuojelussa sitä tilanteiden ratkaistavuutta, niin siihen vaikuttaa niin kuin monta ulottuvuutta. Et siinä on tavallaan se niin kuin lapsi ja perheen ongelmia, semmoinen kasautuneisuus yksi asia, kuinka paljon siellä on niitä asioita vyydissä. Ja sitten tavallaan se lapsen turvallisuus, sehän voi olla vähemmän tai enemmän uhattuna, mutta jos siellä on kysymys jo vaikka eron jälkeisestä vainosta, niin se on erittäin vaikeasti ratkaistavissa. Sitten tavallaan on tällaisia tilanteita, joihin liittyy tätä juridishallinnollista monimutkaisuutta, että joudutaan monia lakeja sovittamaan yhteen ja on näitä kansainvälisen lastensuojelun vaativia tilanteita. Verkostojen laajuus liittyy siihen ratkaistavuuteen ja sitten myös tämmöinen ilmiö kuin asiakkaiden sitoutuneisuus kautta vastentahtoisuus. Että tavallaan niin kuin, tässä on ihan hirveän paljon vielä semmoista niin kuin käsitteellistä tekemistä tässä sosiaalihuollon ilmiöiden vaativuuden haltuun ottamisessa, eikä olla siinä vielä pitkällä, mutta varmasti otetaan askeleita. Kyllä. Joo, kiitos Päivi tästä. Tämä vähän niin kuin avasi tätä tematiikkaa. Ja ehkä me jatketaan nyt seuraavaksi, jos ei kysymyksiä ole, niin mennään tähän. Ai niin, anteeksi, hyvä. Kiitos Hanna. Eli Twitterissä oli sen verran kommentoitu kysymykseen, kun nostettiin esille nämä kuntien sivust, www-sivut ja miten siellä näkyy ne sosiaalihuollon palvelut. Joo. Mikä avuksi? Hetkinen, mä en osaa lukea näitä twiittejä, otapa. Tiedottaminen. Kuntien nettisivut on kyllä haaste esimerkiksi sosiaalihuoltolaki osalta. Mikä avuksi? Minä en tiedä, ymmärsinkö mä nyt tätä. Mutta siis varmaan tietenkin meillä on haaste se, että itsekin kun käyn aika säännöllisesti katsomassa kuntien sivustoja, niin tietenkin jokaisella on omat sivut ja omasta kuntien rakenteesta laaditut sivut. Ja ehkä sitten tavallaan se, että palveleeko ne, ketä ne palvelee, palveleeko ne niitä kuntalaisia ja palveluiden käyttäjiä, niin se on tietenkin haaste. Mutta Marjolla on tähän ratkaisu. Se olisikin ihanaa, jos olisi, mutta siis mä haluan vain sen verran sanoa siitä, mitä itse kommentoin tuossa aikaisemmin, että tosissaan omienkin kanssa tätä keskusteltiin, ja me muun muassa lastensuojelun laatusuositusta laadittaessa puhuttiin siitä, että tietysti pitäisi olla monia väyliä kertoa kuntalaisille siitä, että mitä on, mutta Lapen osalta on mietitty niin kuin sitä, että ei se vaan, että todella, että on vaikka lueteltu, että meillä on olemassa tällaisia varhaisen tuen palveluita tai tällaisia neuvontapalveluita tai tällaisia vapaa-ajan harrastuksia tukevia palveluita ja monenlaisia palveluita. Että pelkästään niiden luetteleminen ei vielä edes riitä, vaan se haaste tietysti mun nähdäkseni olisi se, että miten se kertoo oikeasti sillä tavalla, että lapset ja nuoret itsekin ja ne perheet tietää, että hei, jos mä otan yhteyttä jonnekin, niin onko se oikea paikka vai eikö se ole, tarvitseeko mun tietää ihan kaikkea yksityiskohtaa vai voinko mä luottaa siihen ammattilaiseen. Että saada niin kuin ne toimimaan sillä tavalla ne eri väylät, että se olennainen viesti menee läpi, niin se on musta se ydin. Joo, tämä on varmaan totta ja sitten ehkä tulevaisuudessa joudutaan miettimään tätä meidän palveluohjauksen toimintatapaa, että kuntalaiset ehkä löytää sitten sen oikean tahon, kehen ottaa yhteyttä. Mutta hei, me jatketaan vaativimmista palveluista. Mä pyönti tänne, no nyt tuli nimikatkos, Teija Tuuliaisen, olepa hyvä.